Seuraavaksi meillä on vuorossa MTK:n edustaja Anssi Kainulainen, energia-asiantuntija. Tervetuloa, ole hyvä. Kiitoksia. Suomessa on maaseutu perinteisesti elänyt yhteistyöstä. Jos me ajatellaan tätä niin kuin energiayhteisökeskustelua, niin voi sanoa, että ideologisesta näkökulmasta tämä ei sisällä kovin paljon uutta. Suomalaiset maaseudun ihmiset on jakaneet resursseja kautta historian, ja siitä näkövinkkelistä niin mä näen, että erityisesti maaseudulla on hyvät edellytykset lähteä toteuttamaan energiayhteisöjä. Ja siellä on totuttu siihen, että porukalla tehdään, saadaan sellainen tulos, mihin ollaan itse tyytyväisiä. Voi olla niin, että näitä energiayhteisöjä syntyy aika erilaisia Suomeen, ja pohjimmiltaan tässä on meidän näkövinkkelistä pitkälti kysymys siitä, että paikalliset resurssit pystytään jakamaan tehokkaasti. Tässä on hyvät edellytykset edetä siinä, että me saadaan lisää uusiutuvaa aurinkovoimaa, biokaasua, miksei tuulivoima omalta osaltaan on. Mutta ehkä niin kuin voi sanoa, että erityisesti biokaasu ja aurinkovoima tulee olemaan tässä niin kuin niitä sellaisia, että jos niitä ei maaseudulle synny, niin voi olla muuallekin synnyttämistä. Eli kyllä tämä on ilman muuta niin kuin sellainen uusi yhteisen tekemisen paikka. Tässä haetaan näitä malleja, mutta että meidän uskomus on, että nämä lähtee yleistyä tästä, kun saadaan pelisääntöjä pikkusen selväksi. Ja ehkä sitten saadaan pikkusen malleja myös siihen, että miten pystytään tekemään yhteishankintoja, osallistamaan niitä ihmisiä siihen juttuun ja ennen kaikkea saamaan aikaan sitä paikallista innostusta. Että ilman näitä aktiivisia paikallisia ihmisiä, niin eihän näitä synny. No, MTK on puhunut hajautetun energiatuotannon puolesta jo pitkään. Miksi tämä on MTK:lle just sellainen luonteva näkökulma energiatuotantoa? Ja mainitsit, että nimenomaan siellä maaseudulla on paljon potentiaalia. Mihin se perustuu, että erityisesti harvemmin asutuilla alueilla? Maaseudulla on tilaa, se on yksi ihan luontainen juttu. Sitten toisaalta Suomessa on totuttu elämään aika niin kuin, sanotaan, että 4 vuoden aikaa, vaihtelevat kelit, pitää pystyä saamaan energiaa silloin, kun sitä tarvitaan, sellaisessa muodossa, kun sitä tarvitaan. Ja tietysti kyllähän se, niin kuin, se, että nämä maaseudun ihmiset ovat aikaisemminkin joutuneet pitkälti huolehtimaan siitä, että pärjäävät siellä, niin tämä on sellainen pohja, joka mahdollistaa tämän. Ja kun me ajatellaan tätä niin kuin sitä hyvin paikallista näkövinkkelistä, hyvin todennäköisesti meidän sääolot tulee äärevöityä jatkossakin, meillä tulee erityyppisiä myrskyjuttuja, niin tämä voi olla myös niin kuin paikallisyhteisötasolla energiahuoltovarmuuden varmistamisen tapa. No, me puhuttiin tässä aikaisemmin taloyhtiöistä, jotka on sellainen luonteva energiayhteisö jo valmiiksi. Niin jos me ajatellaan maaseutua, niin siellä on toisen tyyppistä asumista, pientaloasumista, omakotiasumista. Mitä se tarkoittaa käytännössä, että jos muodostetaan tällaisia yhteisöjä niin, että ylitetään tontin rajoja? Joo. Tämä tontin raja on tietyllä tavalla tässä, niin kuin voi sanoa, että se on hallinnollinen raja. Et jos ajatellaan, että nämä vaikkapa kiinteistön omistaja asuu omalla kiinteistöllä tai vuokrakiinteistöllä ja sitten tällainen niin kun ajatellaan tämmöinen energiayhteisö, yhteisinvestointi tulisi toisen kiinteistön puolelle, niin tietysti se, että se energia pystytään siirtämään toiselta kiinteistöltä toiselle, niin on oltava mahdollinen. Ja nythän lainsäädäntöä ollaan muuttamassa siihen suuntaan, että se on aikaisempaa helpommin mahdollinen. Tämä on oikeastaan semmoinen, jos me ei päästä kiinteistön rajaa yli, niin energiayhteisö ei voi oikeastaan tuolla hajautetun kiinteistörakenteen olosuhteissa toimia. Siinä mielessä tämä kiinteistön rajan ylittäminen, kun se mahdollistetaan, niin sitä kautta vasta avautuu se keskustelu, että onko niin kuin tämä porukalla tekeminen tosiasiallisesti mahdollista. Onko jotain kokemuksia, minkälaisia haasteita tällä hetkellä on ollut, jos on ollut vaikka innokkaita, jotka on halunnut edistää tontirajat ylittävää yhteisöllisiä ratkaisuja? Mä sanoisin, että ehkä aikaisempi säädösmaailma ei niinkään ole haastanut pohtimaan vaihtoehtoja, vaan se on ollut enemmänkin semmoinen suoraviivainen, että
näin maailma on. Et tulevaisuudessa meillä tulee ole enemmän asiakkaalle valinnan vaihtoehtoja, joka sitten tarkoittaa sitä, että osaavat ihmiset lähtevät pohtimaan niitä vaihtoehtoja. Missään tapauksessa nämä energiayhteisöt eivät ole niinku sellainen, että nämä ottaisi energiamarkkinan nyt haltuunsa ja kaikki tekee näitä huomenna. Ei se niin mene, vaan kyllä se on niinku pitkälti lähtee siitä, että osaamisen kautta pikkuhiljaa ne yleistyvät ja jos niistä on niitä paikallisia hyötyjä, niin silloin ne yleistyvät. Jos niistä ei ole, niin sit niitä ei tule. Mun mielestä tässä mennään niinku askel markkinaehtoisen suuntaan. Kyllä. Se, että hyödynnetään tällaisia ratkaisuja, jotka toivottavasti tulee koko ajan lähemmäs ihmisiä ja yhä useammalle mahdolliseksi, niin minkälaisia hankintoja se edellyttää ja miten voisi ajatella, minkälaista potentiaalia näyttää siis yhteishankinnoissa, jos on vaikka tällaisia pientaloasujia siellä maaseudulla? No varmasti on näin, että kun puhutaan energiasta, niin se ei kukaan halua energiaa sinänsä. Halutaan asioita, joita energia mahdollistaa. Ja nämä yhteishankinnat niin on ilman muuta niin kuin se on niin kuin tapa hakea sitä tehokkuutta. Tehokkuutta paikallisten resurssien hyödyntämiseen, tehokkuutta hankintoihin. Täyttää yhteisesti sitä tarvetta, mikä sille energialle on. Se on paikallisesti erilainen eri paikoissa, eri kuluttajilla. Ja se on tapauskohtaisesti sitten katsottava, että paljonko tarvitaan ja minkä muotoista energiaa, mutta varmasti tässä sähkö on niin kuin kärjessä menee ja lämmitys on oma asiansa, mutta että nämä on sellaisia niin kuin yhteishankinnat ovat paikallisesti räätälöitäviä asioita. Yksi ei sovi kaikille. Ei ole olemassa valmista pakettiratkaisua, mutta tietoa varmaan tarvitaan tältäkin osin lisää. Joo, tietoa ja sitten kykyä myös kilpailuttaa. Aivan, se on ihan oma taiteenlajinsa tämä kilpailutus. Kiitos Anssille